Hyvät ihmiset, tervetuloa taas Cherbourgin merimuseoon. Tämä on kolmiosaisen sarjan toinen osa, jossa kerron itse asiassa tästä museosta enemmän. Tämä on siis Cherbourgissa, joka on kuuluisa paitsi sateenvarjoistaan, niin myös siitä, että tämä oli aikanaan yksi tärkeimmistä satamista, mistä laivat lähtivät Euroopasta ylitse Atlantin kohti Yhdysvaltoja ja Amerikkaa yleisesti ottaen. Ja tämä museo, tämä itse asiassa sijaitsee vanhassa matkustajaterminaalissa, mistä myös Titanic lähti viimeiselle matkalleen. Tänne on tehty hyvin kiinnostava museo, missä kerrotaan paitsi tuosta Titanicista, niin myös merestä ja meren tutkimuksesta, sukeltamisesta ja niin edespäin. Ja lisäksi on sitten tuo Ranskan ensimmäinen ydinsukellusvene, niin siihen emme mene tänään sisälle, vaan seuraavassa videossa. Tänään puhutaan tästä merimuseosta, ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Museon teema näkyy heti sisääntuloaulassa. Kun monissa merimuseoissa on laivoja ja veneitä ja muita sellaisia pinnalla olevia laitteita, niin täällä on sukellusveneitä, oikeita ja mallikappaleita. Sisääntuloaulassa on esillä ranskalaisen Comex-yhtiön sukellusveneitä, vanhoja sellaisia, tai oikeastaan ne ovat vedenalaisia ajoneuvoja, joilla sukeltajat pystyivät siirtymään ja tekemään työtä pinnan alla. Ja on Archimede, ranskalaistutkijoiden syvän meren tutkimussukellusvene, joka oli käytössä 1960- ja 70-luvuilla. Sen syvin sukellus oli elokuussa 62, kun se kävi Kuriilien saarten luona tyynessä meressä olevassa syvänteessä 9,5 kilometrin syvyydessä. Hallissa on myös mallikappaleet Ranskan Neptune ja Yhdysvaltain Alvin sukellusveneistä, kuten myös Neuvostoliiton ja Venäjän Mir-aluksesta, joka oli muuten suomalaista tekoa, eli siis Suomikin on mainittu museossa. Ja esillä on myös hyvin autenttisen näköinen malli James Cameronin sukellusveneestä, jolla hän kävi Mariaanien haudassa 11 kilometrin syvyydessä vuonna 2012. Kooltaan se on tosin puolet oikeasta, mutta komea silti. Näitä kaikkia voi ihailla ilmaiseksi, mutta pitemmälle meno täytyy ostaa lippu. Heti lipputiskin jälkeen on sisäpiha, mistä näkyy olennaisin. La Redoutable sukellusvene, jonka sisälle mennään sitten seuraavassa videossa, ja sen vieressä on uusi näyttelyrakennus ja vanha valtameriterminaali. Ja ohi menee yllättäen myös Englannin lautta muistutuksena siitä, että Cherbourg on edelleen aktiivinen satama, tosin liikennettä palvelee nyt uusi terminaali toisella puolella satama-allasta. Näyttelyyn mennään portaita. Heti ensimmäisenä on osasto, missä kerrotaan yllättäen sukeltamisesta. Sehän on museon teema. Milloin ja miten ihminen alkoi sukeltaa? Ja kunniapaikalla ovat tietysti laitesukellusvälineet ja erityisesti Cousteaun ja Kanyanin kehittämä ensimmäinen käytännöllinen ja myös turvallinen sukelluslaite vuodelta 1943. Ensin siis tutustutaan sukeltamiseen ja sitten sukelletaan. Nimittäin näyttely jatkuu meren alle. Kerrotaan merestä ja merten syvänteistä. Planktonkalat, muut merenelävät, merenpohjat, syvänteet ja niin edelleen. Museon keskellä on suuri ja korkea, yli 10 metriä korkea akvaario, missä näkee eri syvyyksissä viihtyviä kaloja, ja pienet akvaariot vieressä esittelevät sitten erikoisempia merten ekosysteemeitä. Oma osastonsa on omistettu merten syvänteiden tutkimiselle. Siellä esitellään vielä eri maiden sukellusveneitä ja näytetään, miltä tuntuu sukeltaa valtameren pohjaan. Se on huimaavan hienoa ja todella kiinnostavaa. Tämän päänäyttelyn jälkeen reitti vie sitten sukellusveneen luokse, mutta siihen mennään omassa videossaan siis seuraavaksi. Vieressä on myös saksalaisten toisen maailmansodan aikaan tekemä bunkkeri, tosin me jatketaan nyt kohti valtameriterminaalia. Paikka on siis vanha valtameriterminaali, vuonna 1933 avattu Art Deco-henkinen rakennuskompleksi, johon kuuluu kaksi suurta hallia ja rautatieasema. Itse asiassa sisääntuloaula on entinen rautatieaseman puoli.
Paikalla on ollut satama jo vuodesta 1858, jolloin tämä oli Pariisista tulevien junien päätepysäkki. Junista pääsi suoraan Englantiin tai Yhdysvaltoihin meneviin laivoihin ja tietysti myös päinvastoin. Satamaterminaalia laajennettiin sitten vuonna 1912 ja 10. huhtikuuta, tuona samana vuonna 1912, satama sai kenties kuuluisimman vierailijansa Titanicin, joka oli ensimmäisellä matkallaan kohti New Yorkia. Ja tosiaan tästä hallista, 280 metriä pitkä ja 40 metriä leveä, tästä hallista myös Titanicin matkustajat menivät laivaan. Halli on nyt entisöity. Varsinaisia esineitä ei siellä ole, mutta tyylikkäästi seinille heijastetuissa videoissa kerrotaan paitsi Titanicista, niin myös muista valtamerilaivoista ja siirtolaisuudesta, sillä tuon hallin kautta noin 1 000 000 siirtolaista lähti Amerikkaan, tulivat tänne eri puolilta Eurooppaa. 1950-luvun kuluessa matkustajat sitten siirtyivät laivoilta lentokoneisiin ja satama laittoi lipun luukulle vuonna 1960. Vasta 1989 terminaali nimitettiin kansalliseksi muistomerkiksi ja sen kunnostamista alettiin haaveilla. Samoihin aikoihin, tai no muutama vuosi aikaisemmin, La Redoutable, eli tuo Ranskan ensimmäinen ydinsukellusvene, joka oli rakennettu täällä Cherbourgissa, se oli poistettu käytöstä ja sen saamista yleisön nähtäväksi suunniteltiin. Lopulta sitten hankkeet lyötiin yhteen. Terminaalit kunnostettiin, tänne tehtiin merimuseo ja sen tähdeksi laitettiin La Redoutable. Ja nyt ei muuta kuin kiitoksia ja näkymiin.